Remo täällä, ja tää olisi kuudes jakso mun Edmontonin franchise monisarjassa. Katso, etenee sillä tahdella kun etenee tässä. Edellinen episodi taisi olla selvästi noita muutamia edellisiä ja sitä edellisiä niin lyhyempi, koska siinä ei tapahtunut niin paljon noita vaihtojen osalta, kun niihin vaihtoihin nyt meni suurin osa kaikkien niiden edellistenkin videoiden pituudesta sun muuta, niin nyt mä oon tällä kertaa nyt kattelemassa tässä All Star-tauolla, että mistä löytyy hyvä uusi kakkosmaalivahti, koska jos mä ajattelisin, että kannattaisi nyt pärjätä niin hyvin, että sinne pudotuspeleihin olisi matka, niin suurin yksittäinen juttu, mitä tässä kohtaa pystyisi tekemään, olisi se, että hankkisi huomattavasti paremman kakkosmaalivahdin, koska nähtävästi tällä hetkellä toi Fukale, vaikka se on 80 kokonaisen, kun hetkinen, se on kyllä 79 itse asiassa oikeasti. Vasta 79. Niin siihen nähden, niin se ei kyllä oikeastaan siis... Ei. Että se ei vaan... Tuntuu, että se ei vaan toimi. Että tässä olisi niinku esimerkiksi Saros, mutta sen vaihtoarvo on kyllä aika... Aika hirvittävä. Sitten toinen juttu olisi myös, että voisi esimerkiksi napata tuolta... Kolumbuksesta ton Elvis Merzlikin sen, mutta se on 83. Siinä olisi vaan 4 pykälän parannus. Tai no periaatteessa, kun siellä on vähän boosteja tällä hetkellä tuolla Fukalella, niin vaan 3 pykälän parannus. Niin siihen nähden mun mielestäni ei se kyllä varmaan niin paljon tunnu, vaikka voisi olettaa, että se Merzlikin se varmaan paranisi aika huimasti tossa. Mulla olisi vaan oikeastaan 2 vaihtoehtoa. Tämä Jordan Subban tässä. Kun kattoo. Kakkosmaalivahdin rooli ja kokonaisuus on kuitenkin 85, ikä 24, mutta se on eliitti matala. Mutta lähtökohtaisesti niin en sitä usko, että se sieltä paljon kuitenkaan kehittyisi enää. Mutta kuten huomaa, niin se oli vielä viime kaudella AHL:ssä. Se kehittyy aika paljon tuolla off-seasonilla. Okei, okay, Fukale, Merilles, Edmontonin kolmonen, Cowan, Merzlikins, Kolumbukseen, hei. Pitäis mennä. Aha. Sitten me heitetään se klima sinne vielä. Jos tää ei mene, niin mä menen Bostoniin ja otan se Subbanin, koska nähtävästi toi Merzlikins ei lähde tuot niinku mitenkään. Siis tää on niinku ihan toivoton tapaus. Kattokaa tuota vaihtoarvoa. Se ei vaan mene läpi. Ei mee. Ei mee. Ei mee. Turhaa työtä. Tuota Merzlikinsia ei vaan saa tuot Kolumbuksesta. Ne tietää, että siitä tulee nähtävästi tosi hyvä. Ne oikein haluu Fukalenkin vielä. Vaihtoarvo riittäis varmaan tästä noin. Vitsi, oli se kyllä helppo. Tämä kauppa on kirjoissa ja kansissa. Kato, kun pakko oli tehdä se Merzlikinsin kanssa niinku kaikkein niin mahdollisimman monimutkaiseksi. Mä yritin sitä niinku 2 kertaa, mutta ei silti mihinkään. Mut nyt, no mä onnistun saman tien. Nuusella jotain asiaa mulle. Se on varmaa, että ei tykkää, että kauppasin tämän, koska nytten tämä muuttaa pukukoppia valtavasti. Nyt pitäis maalivahtipeli olla paljon paremmassa kuosissa. Myöskin jatkoa ajatellen, että ei sitä ikää eroakaan Fukaleen nähden tai nuolla juurikaan kuin se 1 vuosi. Niin pistetään Fukale sinne Bostoniin, vähän kypsyy vähän paremmaksi. Kato, Boston oli liika jumbo muutenkin jo tossa. Miksi tossa ei näy, että mikä pelipaikka silloin? No ihan sama. Mennään pois ja mennään näitten tradien saattelemana tonne pelaaja-asenteeseen ja vähän vaativaa palautetta antamaan näille Nurselle ja sitten uudelle jätkälle Subbanille. Nugent Hopkins palaa ihan kohta takas kokoonpanoon. Larssonilla menee vielä. Toisjoukkueen kaupoituksen joutuminen on suuri muutos, mutta saa sinut vielä ylpeäksi päätöksestäsi. Nimittäin minusta teimme varsin hyvän kaupan ja älä tuota minulle pettymystä. Se oli kyllä oikeasti mun mielestä varsin hyvä. Ja näin olen parani, moraalit, kaikkineen päivinen. Oli vaikea pala. No siinä tapauksessa, hei, minusta kauppa tekee meistä paremman joukkueen. Sinä täytyy ymmärtää se. Se on kyllä ihan fakta. Siis se on kyllä, ei ollut vaikutusta. Okei. Okay. Kattoo täältä, niin vaan Cowanilla on huono moraali, koska se on viltissä. Mutta muuten niin, pukukopikemia 84 on yllättävän hyvä omasta mielestäni. Mitäs täällä AHL:ssä? Täällä on vaan ruoanjohtaja ja Gavdinun läsnäolo. Sillä on kyllä vähän kokonaisuus noussut, mutta se on kyllä boostia vaan. Muuta tehtävää ei oo, koska ne tehtiin jo edellisen videon kohdalla. Joten sen myötä villikorttipaikassa kiinni ollaan ja edetään ekaan päivään. Jos tulee jotain asiaa kenties, arenan taso on siis 3.
ja siellä on jotain päivittämistä tai ylläpitämistä, mutta mä en voi niille vaan siis oikeasti tehdä mitään, koska siis se on ihan kauheeta, että budjetit vaan loppuu käsistä, mutta täytyy varsinkin sitä myymälää ja sitten sitä kioskia päivitellä siellä, kun sieltä vaan löytyy kaikennäköistä jänskää. Vois vaikka just nyt alkaa kattelee, että 5-4 rankkarivoitto. Mutta siellä joukkueen myymälässä, kun siellä kuulemma oli kaikennäköistä jänskää uutta, mitä mä en oo vielä nähnytkään. Aseta hinnoissa ei fanipalautetta, niin tää kauppatavarat osasto. Eli mitä kaikkea uutta tänne on tullut. Aha. Noni, vihdoinkin täällä oikeesti palautetta. No valikoimaa kyllä löytyy. Pipo. On toi Pipo kyllä nyt nähtävästi, kun täällä tuli näitä uusia tuotteita, niin kyllähän nää on. On kyllä vähän. Joo. Kyllä huomaa tästä, että onhan nää kyllä pikkasen ylihinnoiteltu ja täällä nää uudet tuotteet nähtävästi. No, kyllä tuli sieltä korjattu. Täällä ei ollut mitään. Eikä täällä. Okei. Pitäis tästä johdosta kyllä fanien tyytyväisyys vähän parantua tässä näin. Kun nyt tuli Nelson Hopkinskin mukaan, niin kaikki on about valmista siihen, että viimeinen vaihtopäivä, ensimmäinen maaliskuuta, mennään sinne. Toi yksi treidi tuli tehtyä tuosta syvää, niin nyt odotan, että pelit alkaa menee pikkasen paremmin tässä näin. Koska silloin kun maalissa on se toinen jätkä, niin sitten siellä on huomattavasti parempi mahdollisuus voittaa niitä pelejä. Mähän sitten menikin Pärtsi siinä. Se on lyhyt loukkaantuminen kuitenkin. Mä voin ihan hyvin nostaa Bekin siihen paikalle ja vaihtaa Puljaran vaikka kakkosketjuun toistaiseksi aika nopealla tahdilla. Tosin Käsiankin olisi voinut. Jahas, kykyjen etsijälle sitten varmaan VHL jatketaan. Puolustajat vaikka kuukaus, noin. Sitten jatkuu. 5-3 tappio Filille. Ja laskee vaan. Se oli lyhyt loukkaantuminen. Ei ole tullut vielä kahta hyökkäysloukkaantumista, hyökkäjän loukkaantumista kerralla, niin ei ole tullut Kondraa vielä kertaakaan kokoonpanoa koko kauden aikana. Tällä hetkellä 3 ottelun tappioputki siis. Chris Stewart. 3. kierroksen varaus. Mitäs täällä Stewartilla on oikein mielessä? 3. ketjun karvaa ja hyökkää. Ja periaatteessa mulla tekisi kyllä mieli hyväksyttää, ettei sen palkkaa kuin 1,5 milliä, mutta mä kuitenkin sanon, että joo, poistu. En mä ota kuitenkaan. Ihan kiva tarjous sinällänsä, mutta ei nyt toistaiseksi. Nugent Hopkins menettänyt asennetta sen takia, että siitä tuli sniperi vai? No mitä ihmettä. Eikö se osaa tehdä maaleja? Onko se ihan väärässä paikassa? Eikö se tykkää pelaa laidassa? No, kannattaisi opetella pikkuhiljaa. Aha, Westerham nostaa 3. Tossa tuli sen tää voitto, mutta sitten Clefbaum loukkaantuu. Ja tän myötä sitten Jared Cowen näköjään mukaan. Laitan Nursen tohon noin ja pistän Cowenin sitten ykkös. Kun Larsson on loukkaantunut kanssa. No siinä tapauksessa sitten, niin eihän tässä mitään. Me pistetään tohon kuulkaas Erik Kondra. Siihen niin. Puolustajan paikalle. Kyllä. Näin jatkuu. Hyvin menee pelit. Toivottavasti se ei sinne pitkä. Toivottavasti siis Clefbaumin loukkaantuminen ei ole kovin pitkäaikainen, koska toi on ihan kauhean, no niin, onneksi. Vaihto takas Nurse ykköseen. Tosin, miksi? Jos nyt pysäytetään tää, niin miksi ihmeessä mulla on Nurse ykkösparissa? Mä tajusin sen nyt vasta, että miten tyhmä mä oon ollut tässä. Etenhän siinä ole mitään järkeä, koska ymmärrettävästi se rooli on yhä top 4 pakki. Niin kauani toho ja no niin, nyt toimii. Varmaan paljon paremmin, huomattavasti paremmin. Tääkin kuukausi ihan kohta lopuillaan. Pääsee vähän päivittelemään tilanteita. Vaihtotakaraja lähestyy, mutta ei mulla ole tässä oikein mitään kumman. Aha, Kondra pelannut ehkä yhden pelin. 5-4 häviää St. Louisille ja Philip, no niin, kaikki alkaa loukkaantua tähän aikaan vuodesta. Siitä jatkuu. Brendan Gaunt, hei. Top 9, no niin, nyt hei, katsotaas. Näytetään pelaajatiedot. Matala top 9, ikä 23. Farmin viimeisen ketjun hyökkäjä.
Oh shit, nyt kyllä tarttu kyllä kovaa jätkä veiveristä. Mäpä sotaan tän Gaunsin tästä omaan tiimiin. Nonni, sinne meni. Kunnon urpot, vankkuvertava. Entäs Linus Arnes, näitä tässä pelaajatiedot. En mä tähän lähde, hylätään. Mulla on ihan tarpeeksi pakkeja, paitsi että nyt mulla on tälläkin hetkellä jo pakki hyökkää. Joo, hyökkää pakkina. Gaunsi tohon nelosketjuun. Toistaiseksi, no kyllä ainakin AHL-jengi vähän parani tosta. Ihan jänskää sinänsä. Jaha, nyt on taas kolmen ottelun tappio putki, no sen tähän kauan tuli takas. Ja simulointi jatkuu vielä hetkisen verran, kaksi peliä taas. No niin, neljä ottelun tappio putki. Pistäkää sit vielä yksi paremmaksi. Ei mulla mitään tehtävissä. Ja oho, jatkoaika voitto Sanhosesta. Mitäs kummaa? Ollaan maaliskuussa. 63 peliä runkosarjaa takana. Hyökkäys vaan paranee entisestään. Nähtävästi pudotuspelipaikkojen suhteen, niin no siellä on villikorttikin karkaamassa nähtävästi. Ja McDavid on ihan kamalissa vaikeuksissa nähtävästi. No on se kyllä siellä nyt pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa noussut, mutta silti suhteessa viime vuoteen niin ei kyllä ihan vastaavalaista tilanteessa. Aloitukset noussut yhdellä pysyvästi nähtävästi. Venetin kokonaisuus ei nouse mihinkään, vaikka jätkä vaan tekee pisteitä. Puljärvi ei paljon maaleja tee kuitenkaan. Ja Hintzillä on vieläkin se tasan yksi maali tilillä. Okei. Mitäs sitten nämä meitiin maalivahdit? Suppan 4-8. Hermonton on siellä 10. Kun pitäisi olla siellä 8. Kun Calgary on siinä, niin kait. Tehtyjen maalien keskiarvo per ottelu ollaan valahdettu kyllä aika alas. Ei ole hyvä. Tampa Bay tekee yhä eniten maaleja. Mutta päästään neljänneksi eniten päästetyissä maaleissa, niin kyllä mekin löydetään sieltä aika kärkisijoilta. On tää kyllä huonoa, heikkoa toimintaa. Ylivoiman prosentti yksi liigan huonoimmista. Koti 15-13-2. Tästä pitäisi saada 9 kotivoittoa loppukaudesta. Tässä on, kuten huomaatte, niin 9 kotivoittoa pitäisi saada jäljellä olevasta 11 kotiottelusta tällä kaudella. Sanoisin, että se on kyllä jo aika hävytöntä. Sitä tavoitetta ei kyllä tule varmaan saavuttaa, enemmän hyppää kentälle tai kuittaisi hypätä sinne. Larssonilla on enää yksi viikko loukkaantumista jäljellä. Se on kyllä positiivista. Sen saa kohta takaisin, mutta sitä ennen. Mitäs omistajan tyytyväisyys on varmaan huikeassa laskussa? No, se vähän heittelehti. Joukkueen tila on mukamas mestari. Siis toi on niinku säälittävintä mahdollista puppua ikinä. Fanien tyytyväisyys on 86. Aha, nää suositellut hinnat muuttelee. Tolleen. Nostetaan sitten hintoja. Sitten kauppatavaroissa. Kotipelipaita lapset. Katsotaan sitten vähän noita kehitysraportteja, jos niistä olisi oikeasti ekaa kertaa jotain hyötyä tässä sarjassa. Sieltä löytyy kato tää peliaika. Ja se on kato se jänskä juttu tässä. Tämä peliaika. Mikä näyttää olevan itse asiassa ihan yllättävän hyvä. Nurse, Alsner. No Konrad pelasi sen yhden pelin. Larsson, ei. Pelaisi enemmän. McDavidkin saisi pelaa enemmän. No Pekki nyt on varahyökkäjä siellä ollut, mutta muuten niin AHL:ssä isoimmat peliajat. No, Liljegren pelannut niin vähän pelejä. Sanheim, Fein, Royas, Lepyshev 18, Petan 18, Kapanen 18, Gans. No, se pelasi toisessa jengissä. Tää menee kyllä ihan mukavasti silleen niinku kaikin muilta osin, paitsi sitten noi pelit, mitkä menee siis ihan penkin alle kaikkineen päivineen tuolla. Jos se logo on oikealla puolella, niin silloin se meinaa kotipeliä. Elikkäs. Kaksi kotipeliä saa vielä hävitä. Tämänkö? Se olisi nämä. Jota simuloidaan tähän ottava matsiin saakka ja katsotaan, jos hävitään noin molemmat, niin sitten on kivaa. Ei oikeesti, ettei oo kyllä yhtään kivaa. Tuus ne voitto sieltä. Eipä tuu. Kykyjen etsiä. Mennäänpä sitten VHL:n maalivahteihin. Ollaan siellä vaikka 3 viikkoa. Okei, jatkoaika voitto sieltä. Kausikortit. Kausikorttimarkkina. 1-5, toi on hyvä hinta. 7-5, 2-5, 8-3, 7-5.
7950, toi on kyllä vähän liian kallis, oli toi Club Seats. 11400, 12900, 12150. Nyt ne on kaikki puolivälissä. Kattoo, tuleeko fanipalautetta. Jos tulee, niin sehän olisi kivaa. Tää markkinointibudjettikin on jännä. Kausikortteja pitää mainostaa, se on kyllä vaan fakta. Antaa olla tuolta erää. Joten yksi kotipeli saadaan vielä hävitä tällä kaudella. Jotenka tuossa on taas seuraava kotimatsi Washingtonia vastaan. Ottakaa nyt se voitto. Kyllä, kiitos. Ja näin live another day, niin sanotusti. Oho, eiks Larsson oo takas? No ne, Larssoni saa tulla takas. Loistavaa. Eli joku Jared Cowan on loukkaantunut, mikä on sinänsä yllättävän ironista. Pistetään Alsneri ylivoimalle. Muuten ketjut saa sitten jatkaa tolla erää. Joo, jatketaan. Mä sain jo Larssonin sieltä. Filip Dvorak nelosketjusta, ei kun kolmosesta. Pistetään Allen siihen ja jatketaan sitten, koska tosta tuli voitto. Niin se tarkoittaa, että tämänkin voi vielä simuloida. Ja toivotaan parasta. Ei oo totta. Ei oo totta. No se ei oo onneksi pitkäaikainen loukkaantuminen. Joten nähtävästi Rakhovina nousee NHL:ään. Kiitos tilaisuus. Tämä nostaa NHL:ään tuntumaan. No niinhän se varmasti tuntuu. Vasiljevskin kokonaisuus nousee vaan. Ja miten käy, ja sit tulee taas voitto, ai, jotenka oliko mulla joku pelaajatapaaminen muka käytettävissä Rakovinon kanssa? Mä oisin ymmärtänyt näin, ja kyllä se vain näin on. No, höpötetään sitten sen kanssa sitten, että varmaankin jotain tosi vaativaa. Sinun on todistettava pystyväsi pelaamaan, tällä taso pidän sinua silmällä. Ei vaikutusta, no ei sit. Pukukopin kemia 86, se on mun mielestä kyllä aika hyvä. Fanien tyytyväisyys ei kuitenkaan ole, että se pitäisi kyllä nostaa tuossa loppukaudessa ihan huippuunsa. Mä en tiedä, mitä sitä tehdään yksinkertaisesti. Ja toi on taas kotipeli. Tässä on kolmen pelin vieraspeli kiertua. Jos tähän nyt selviäisi. Tuosta nyt toi Buffalo-matsi. Ottakaa voitto koti. Oi. Siitä vaan. 5-1 voitto. Ja mähän voin tän Rakovinan pitää tuolla NHL:ssä, koska eikä siitä mitään haittaa. Sinänsä on Suppan 85 takas kakkosen tontille. Philip Dvorak kans. Dvorak muuten loukkaantui toistamiseen, niin voisiko se tarkoittaa sitä, että sillä on joku heikko kestävyys tuolla? Ei, kyllä se on 80, että kyllä se on jotain vaan tunnetta siitä, että taas pomppii vaihteeksi. Joten nyt vielä kerran minusta vasta. Antaas voittoa ja tulla nyt. No niin, tästä nyt vaan. Ai, sieltä tuli tappio. Okei. Areenan tasolla on jotain pahasti pielessä nähtävästi. Joo, siltä näyttää. Areenan vesso on ylläpito, mutta eihän mulla ole varaa täällä. Eiku, onks mulla johonkin varaa? Tohon ei riitä. Mut parkkipaikka kakkoseen ja klubsiittiin itse asiassa riittäis. 155. Mä korjaan klubsiitit, joo. Näköjään oli vielä pikkasen. Kyllä nyt kävi sentään jonkunnäköinen tuuri. Vois sanoa. Ja mihinkään muuhun ei varat riitä. Ei sitten. Näillä mennään mitä on. Voisit ensi kaudella miettiä vähän enemmän sitä, että päivittääkö mitään vai ei päivitä. Tuosta voisi nyt nimenomaan sanoa, että toi nyt ei kauhean fiksu ollut toi, että niitä oikeasti päivitti noita myymälöitä sun muuta. Koska se ajautuu sitten siihen, että sitä fanityytyväisyyttä on käytännössä mahdoton pitää tapissa siellä. Asetetaan uusia hintoja sitten vasta vähän myöhemmin. Koska nyt pitää vähän taktikoida näiden tilastojen kanssa. Kuten näkyy, niin McDavid on lopulta noussut paremmaksi pistemieheksi hyvin hitaan alkukauden jälkeen. Se on kuitenkin päässyt takas juoneen käsiksi. Ja Nugent Hopkins on alkanut tekemään maalejakin pikkuhiljaa tässä. Että kyllä se jotenkin näyttää toimineen. Rasattelu McDavid tasapisteistä täällä AHL:ssä. Joku Oulapalve. Oikeesti vaan mättää näitä tehoja, koska sillä on joku 86 syöttäminen ja hyökkäystietoisuus siellä nähtävästi, niin kyllä hyvin toimii. Onhan tälläkin jätkällä kädet huimat. Petaan on nyt nykyään roolitaan reservihyökkäjä. On 5 kotipeliä jäljellä, ja niistä pitäisi kaikki voittaa, että omistajan tavoitteet tulisi saavutettua. Kaikki vikat 5 kotipeliä, siis ei toi kuulosta pahalta. Kyllä mä voisin hoitaa. Ja mä hoidankin.
No niin, tästä tulee jänskä. Kato, kun jos vaan tästä yhdestä San Jose-matsista pystyisi selviämään, niin sitten tulisi heti 3 pelin vierasputki, sitten tulisi 4 pelin kotiputki, ja loppukaudelle ei olisi väliä. 2-2 eka erän jälkeen. 2-2 toisen erän jälkeen. Jatketaan simulointia. Nopeutetaan. Ja nyt se menee minuutti kerrallaan. Oikeesti tiedä, mitä mä oikein höpöttäisin tässä katkossa, kun toi simulointi käy vaan. Jahas. Noniin, kato, kun sieltä vaan... Oho, sieltä tuli kuitenkin tasoitus. Rankkarikisa 3-3. Mitä jos liitetään peliin, mennään vetää rankkariskabaa? Kyllä huomaa tuossa, että oikeesti Edmontonilla on nyt vähän parempi hyökkäys kuin San Josella, mutta pakisto ei, niin se pakisto on vähän, se pakisto on vähän murheenkryyni. Tää on oikeesti itse asiassa aika vaikeeta. Aika mun mielestä köyhä yritys, sehän siellä on Subban maalissa. Sen takia ei tullut varmaan pelaa. No niin, siitä helposti McDavidille rystyveivillä. Ja sit tulee Thorntonin vastaus. Ai. Mitäs sitten Nugent Hopkins? Vedetään samanlaiset. Ja taas. Näin. Niin rysty nostolta. Sitten tulee Böttger. Ai. No, mutta mä voin kuitenkin voittaa tekemällä nyt maalin draisaattelua. Vedetään taas samanlaiset. Ja sieltä tulee. Voitto. Kyllä jos on kunnolla huuntanut sen tavan, millä putti maalivahdille pystyy tekemään niitä maaleja rankkarikisasta nimenomaan, koska yleensä onlineissa jos pelaa, niin siellä on aina ihmismaalivahdit vastassa, joten niillähän tuo kikka ei toimi, mutta toi, että vaan niinku hitaasti vetää ees takas rystyltä kämmenelle, kyllä se toimii. Niin, nimenomaan bottimaalivahdelle. Ja rankkareissa. Ja sille vetää hitaasti. Eikö siitä niin rankkarin voitto? Ja sitten kelataan noin 3 vieraspeliä tosta noin. Ja... Ekaks Karolaina vastaan. No, nää nyt on vieraskierto, niin mitäs tässä nyt 5-1 turpaa? No, ei siinä. Antaa tulevaa. Jos vaikka yksi vierasvoitto tulisi, mutta ei. 4-1 turpaa. Ja sitten Winnipegia vastaan vieraskiertojen päätösmatsissa. 5-4 rankkari voitto, yllättäen. Kykyen, että siellä on varmaan jotain asiaa, niin voisi mennä noin... Quebecin liigaan. Ko? Nee, mä jatkan vaikka... OHL:ssä vaikka hyökkää ja uuden kuukauden. Nyt ollaan tässä paikassa taas ja sitten aletaan taas taktikoimaan. Kato, näin se vaan käy. Kolme voittoa jatkoilla putkeen. No okei, 4 jos jatkaa lasketun vieraspelin tuohon lisäksi vielä, mutta näin se vaan tuuri joskus suosii. Niin sanotusti, ja yksi kotipeli jäljellä. Sitten pitäisi se voitto nappata, jos aikoo kerta omistajan tavoitteen suorittaa. Toi meni kyllä yllättävän hyvin, mutta tämä on saman tien myös huhtikuun alku, eli ensimmäinen päivä huhtikuuta. Ja se meinaa itse asiassa sitä, että tehdään taas hintojen tarkistukset tietysti taas kuukauden alun kunniaksi. Mites muuten täällä, kun seuran tila on kerta mestari, mun tietääkseni? Joo, mestari. Mestariluokan joukkue, eli mikä tahansa muu kuin Stanley Cupin voitto on epäonnistuminen. Ja toi on kyllä hävytöntä. Siis oikeesti. Koska ensinnäkin se ei ole esimerkiksi koko kautta ollut se mestaritasoinen joukkue. Ja se ihan siis johtuu pääosin vaan siitä maalivahdista, joka oli siis Malcolm Subban. Kausikortit. Trendi vähän menossa alaspäin, joten lasketaan pikkasen. Näin osin. Entäs otteluliput? Täällä ei fanipalautetta. Voisi vähän nostaa näitä kaikkia. En voi uskoa, mitä panoin terveellinen smoothie. No, ei se ole toi kuin tämä. Tässä vähän fanityytyväisyys nosta, mutta eipä siihen 91, niin siihen mä nyt en kyllä vaan pääsi. Ei ne millään. 87. Pienestä jäi kiinni, mutta ei. Täällä olisi yksi pelaajatapaaminen. Jollain on asiaa. Kukas mahtaa olla? Sam Bennett.
Tuntuu mahtavalta pelata ylimääräisiä vaihtoja useimpina iltoina. Minä sanoin, että pukukopissa on paljon kavereita, jotka tekevät kovasti töitä antaiseksi, joten osan jää ajastasi. Otti vahvan sävysi hyviä. Paranee vaan. Ja kokonaisuus on 84 nähtävästi, mutta onhan siinä vähän pushteja. Ja pukukomikemia on yhä erittäin hyvä, etten jopa sanoisi. Koska jos katsoo tuota, niin AHL:ssä on yhä 77. Se ei ole kyllä muuttunut mihinkään, mutta AHL:ssä hyökkäys vaan paranee entisestä ja yhä johtaa divisiona AHL:ssä kanssa. Joten kun katsotaan hyökkäys 93, puolustus 92, maalivahtipeli 87, kyllähän se aika kovaa luokkaa on. Mutta Arizona pitäisi vikassa kotipelissä voittaa kuitenkin. Otetaan simuloi eka erä, 0-0, simuloidaan toinen erä, yhä 0-0. Katsotaas. Noniin. Ja nyt mennään sitten minuutti kerrallaan, 0-0 tilanteessa. Meidän jätkä sai varmaan joku vitos. No niin, 1-0 sieltä, niin sieltä niin ne saa ylivoiman ja 2-0. Ai että. Yhden rankkarikisan verran, kun hyppäs kentälle ja hyviä asioita tapahtuu. Ne kuitenkin kaventaa 2-1. 2 minuuttia jäljellä. Minuutti. 22 sekuntia ja kyllä. Näin on. Kyllä Edmonton hoitaa sen tavoitteen. Eli 24 kotivoittoa sieltä lopulta. Ketäs täällä? Malcolm Subban on ykköstähti Lucic ja sitten maalivahti Kuemper myös. Ja näin. 4 peliä runkosarjaa jäljellä ja mä en tiedä, että millä perusteella sitten tosta pitäisi päästä mukaan jatkoon pudotuspeleihin. Kun noita matseja noin vähän jäljellä, niin täällä on pakko jossain olla niitä merkkejä jo siitä, että ketkä pääsee playereihin ja ketkä ei. Omalta osalta niin Edmonton ei oo sitä vielä varmistanut tässä, vaikka no joo, Edmonton on pelannut yhden pelin enemmän kuin Los Angeles, se on kyllä huono juttu. Mutta tää koko divisiona on tosi heikko. Jos katsoo tätä läntistä konferenssia ihan pisteiden perusteella, niin itse asiassa mä aloin jopa pisteessä, niin tossa ihan mukana. Elikkä, no se on ihan jees. Mut se kyllä meinaa sitä, että noit joitain noista vikoista peleistä tällä kaudella kyllä pitäis voittaa. Joten runkosarjan viimeiset 4 ottelua. Jätetään vaikka vikapelivaraa. Jos vaikka tuleekin noin kaikki 3 peliä kuokkaa. Ei, kyllä sit tulee voitto. Siirtäis pelaajan asenteeseen, täällä on joillain asiaa. Oho, Bennett, mitäs kummaa? Olen mielestäsi ollut hyvässä vauhdissa viime ajalla. Voit aina parantaa otteessa, älä lepää laakereillasi. Ja vielä paranee. Minusta joukkue toimii todella hyvin yhteen, se näkyy kaukalossa. Pystymme aina parantamaan otteita, me odotan siltä vieläkin enemmän. Ei vaikutusta. Joukkueen johto ei todellakaan kuulu viimeaikaisiin huolenaiheisiin. Annan sinun toimivan kaukolossa hyvin antavan kommentteja johdosta. Joo, annetaan vaativa. Ei ollut vaikutusta, okei, ei sitten. Kyllä tää kemia 87 ja kaikilla on johtajuutta ja läsnäoloa täällä ja täällä ei oo ketään avallas näköjään. Ei sitten. Siis jopa joku Jared Cowen. No niin, se on loukkaantuneena. Aivan. Kukaan ei huonolla tuulella, toi on kyllä älytöntä. Omistajan tyytyväisyys mahtava, ja voittoja tulee tuolta noin vaan. Löytyykö se täältä, jos painaa, että omistajan tyytyväiset toissijaiset tavoitteet? Kyllä nuo toissijaiset tavoitteet tulee saavutettua. Omistajan tyytyväisyys nousi voittojen myötä. Hei, nyt on kyllä pakko katsoa, että paljon toi fanien tyytyväisyys on tällä hetkellä, jos se olisi vaikka 89. Ai. No mut kyllä näillä otteilla pudotuspeleihin mennään, vaikka noista molemmista viimeisestä pelistä tulisikin häviö. Joten sillä erää, niin mennään tästä näin ja otetaan runkosarja yhteenveto tähän loppuun. Ja seuraavassa videossa varmaan sitten pudotuspeli eka kerros, koska mä luulen, että sit tulee turpaan, kun mä en aio pelata. Oikeastaan, ellei sit tuu jotain jatkoaikatoita. No tuossa tuli, no, 2 tappiota kauden päätteeksi. Mut muuten niin otetaan tästä näin ja losi saman tien vastaan. No niin. No mistä nämä tavoitteet? Hyvää työtä. Onnistui. 2-4 kotivoittoa. Onnistui. Kemia. 40 tonnia. Los Angeles vastaan puolustuspeleissä 2018. Se meinaa sitä, että Edmontonin Oilersin 12 vuoden kuivakausi päättyy. Tulevaan puolustuspelikauteen. Ai. Maalivahtipeli 9-1. Kuka on boostannut?
itseänsä ihan hullun lailla. Tulen tässä vain miettineeksi. Jericho on vielä 2 viikkoa sivussa, eli sen moti pysyy ylhäällä vielä. Areenan tasolla ei voi oikein tehdä mitään, paitsi että budjeteissa voisi kyllä korjata vähän tuolta areenasta jotain. Ihan vaan playereita varten. Kun ottaa tätä toimintabudjettia, niin rahaa on vähän käytössä ja voisi sitä vähän käyttääkin. Oi, kato. Club Seat paita. Rahat riittää. Oi että. Puolustuspelejä varten, niin trendit on vähän nousussa päin nähtävästi kaikilla. Ja pudotuspeleissä menee kaikki kaupaksi. Jotenka nostetaan hintoja ihan huolella. Noin, siinähän tuli. Kaikkiin nostettuu niinku dollarivaille sen suositellun hinnan ylärajan. Joo, kyllä nostetaan parkkimaksujaakin ihan huolella. Tonne noin 3-6 kaikki ja sitten nämä otteluliput varsinkin. Niin suositellut hinnat on noussut ihan huolella. Joten täällä ihan tappiin nuo. Jengi on kuosissa. Ja se on kuulkaas sitten siltä erää runkosarjan lopullinen yhteenveto. Elikkä tässä kohtaa voi jo tallentaa. Ja sitten katsotaan ne runkosarjan tilastot seuraavaksi. Joten katsotaan ekaksi vaikka joukkuetilastot. Mitäs AHL:ssä? No siellä on vielä hyvin vaihtelevasti vielä otteluita jäljellä, kuten huomataan, niin pelatut ottelut, niin tuolla voi olla noinkin järkyttävä ero noissa pelattujen otteluiden määrissä. Ne katsotaan noin vaan suosiolla vaikka sitten vähän myöhemmin. Mutta omassa divisioonassa, niin kyllä, näin siinä vaan kävi. Että ei todellakaan kyllä voitettu divisioonaa, siitä kyllä jäätiin 5 pisteen päähän, mutta silti niin kyllähän nämä erot oli aika huimat loppujen lopuksi, Calgaryn varsinkin. Ja kokonaisuudessaan läntinen konferenssi, niin Nashville, Winnipeg, San Jose, Colorado ja sitten 7. paikalta. Eli kattokaa aika jänskää, että Losi nyt ei nähtävästi mikään huippujengi oo, mutta silti kohdataan ne pudotuspelien ekana kierroksella. Ja sitten itäinen konferenssi, siellä jopa Columbus, siis ei ne näköjään mitään Korpisaloa tarvinnut, kun Merzlikin se Bobrovski hoitaa hommat ja Columbus voittaa divi koko konferenssin nähtävästi. Torontokin jo pääsee puolustuspeleihin pikkuhiljaa. Jengi alkaa olla kova niilläkin. Buffalo vaikka hyvin maalivahtihankinta tai tämmöset, niin silti ne luisi ulos. Samoin Washington. Vaikka niittenkin taso piti olla mestari. Ja täällä Tampa Bay, koska niitten maalivahtipeli siis aivan surkeeta. Ihan käsittämätöntä. Ja Boston siellä viimeisenä, koska niiltäkin mä vein vielä sen paremman, pikkasen paremman maalivahdin sieltä. Ja runkosarjan voitti Columbus ja viimeiseksi jäi Boston. Aika surkealta näyttää. Ja niiden voittoja Filillä varsinaisella peliajalla, tai siis noin voittoja ylipäätään 49 kappaletta. Vähiten maaleja Minnesotalla. Edmonton lopulta äity tekee maaleja ihan ok tahdilla, se on siellä keskivälillä. Ja Columbusta eniten maaleja, no runkosarjan voittajana. Päästettyjen maalien keskiarvossa. No, ei taas näy meikäläisiä missään, eli se on just sitä niin keskiarvoa kuin vaan olla ja voi. 2,34 ja siellä niin Tampa. Ja kun päästään paljon maaleen, ei vaan voi millään kyllä menestyä, paitsi Chicago nähtävästi voi. Mutta niillä oli niin heikko kakkosmaalivahti vaan. YV:ssä Arizonalla heikoin, Edmontonilla 5. heikoin YV. Paras YV Pittsburghilla 25%, joo. Heikoin AV Tampalla, yllättävää. Ja myös Edmontonilla 5. heikoin AV. Tolle ei kyllä tiedä yhtään, mitä tolle tekisi. Detroitilla paras, mutta ei päässyt edes pudotuspeleihin. Jaha, vähiten kotivoittoja. Calgary ja Boston. Ja Edmonton tossa noin 24. Vieraissa Anaheim oli ihan brutaalissa kunnossa, Nashville loistavassa. Ja kunto mittari pudotuspeleihin lähdettäessä on Losilla nähtävästi tosi kova, mutta niin on kyllä näköjään Edmontonillakin. Mutta olisi ollut kiva saada playereissa vastaan mieluummin vaikka joku Flyersi, jolla ei ole ihan kuntomittari niin kovassa kuosissa. San Jose, Chicago, Nashville, St. Louis, Winnipeg, Colorado, Rangers, Philly, Columbus, Pittsburgh, Ottawa, Toronto, sillä Ontario Battle. Ja jälleen yllättävääkin kyllä Connor McDavid paras pistemies. Ja loppukausi oli kyllä siltä ihan huikea. Draisaitl jäätyi ihan huomattavasti tällä kauden viimeisellä neljänneksellä.
Ja kyllä tässä huomaa kaksi kärkiketjua, että miten valtava vaikutus niillä on, koska kolmosketjussa on ihan legitisti pelannut puljaria vaan 30%. Samoin Namestnikov niin katsoo, että kehittyykö jätkä enää mihinkään, niin vai pitääkö sitten kaupata. Ansaali, no se oli vähän loukkaantuneena. Alsner puolustaa pakki. Hinstakin lopulta toisenkin maalin. Ja sitten nämä mun ekstra jätkät. Täällä ei paljon pelejä pelannut, niin kuin kauankin. Pelasi jopa oikeasti 30 peliä. Sen takia, koska Larsson. Kausi jäi vähän puolitiehen. Nursekunnan sniperi 5+1. Aika soolo, etten jopa sanois. Entäs, oliks meillä tulokkaita? Oli, Puljärvi oli tulokas. Ja maalivahdeessa sitten 3-4-2-4, se on ihan ok, Suppan ei niinkään hyvä. 92 torjuntaprosentti kuitenkin. No toi on ihan hyvä Vasilevskillä. Koko liigan mittakaavassa katsotaan maalivahteja, niin Vasilevski taisi pelata mun mielestä aika paljonkin. Jos katsoo pelattuja otteluita, niin no tossa. Okei, ei sitten. Päästettyjen maaleja keskerrosvoimaa joku Kolumbuksen Bobrovski täällä. Ei näköjään edes korkealla. Jake Allen on siinä. Mut voitoissa se on kyllä pakko olla täällä. Tasoissa. 40 voittoa. Vasilevskikin löytyy sieltä alhaalta. Torjuntaprosenteissa joku Mertzlikin siellä justiinsa. Luongo 929. Tulkas pelaajat koko liiga. Häh. Mikko Rantanen. 56% tulokaskaudella. Provorov 49 ja kokonaisuus 90. Fiala 43. Joo, kyllä tässä Puljärvi jäi kyllä kauas taakse. Tässä näkyy vielä näiden jätkien kokonaisuuksia, mitä näillä on. Jos oikeasti otan tulokas maalivahteekin jopa, en usko. Oli näköjä. Ai niin joo, Tampan. Voi että, Louis-Philippe Gindon. Tampassa 61 peliä, kokonaisuus 72. On ne kyllä hyviä. Pistepörssi voitti Steven Stamkos. Kakkosena Halli, Dave Spanarin, Matthews. Matthews noin hyvä jo, 92 kokonaisuus. Kane, Torasek, Malkin, Kutserov, Zetterberg, Seikin, Ovechkin, Wheeler, Carlsonkin siellä pakin tontilta. Hall 39 maalia. Syötöissä 57 tasoissa. Plus-minuksi voitti Provorov 39, miinus 33 Miller, no se oli Boston äijä. Runkosarjan viimeinen, ylivoimamaaleissa Kessel ylivoimainen 16. Mites kiekoriistot Kane ylivoimainen? No, olisiko se siinä tältä erää? Kattoo vielä vaikka pakit erikseen, että... No joo, ei siellä Carson syvään. Kyllä nämä tekee yhä paljon pisteet näköjään nämä pakit kuitenkin. Carson selkeästi eniten maaleja. Ainakin tästä näyttää siltä. Joo. Kyllä se näin on. Carson on ihan ylivoimainen. Mut silti jotkut saipa enemmän syöttöä, kun se oli siinä tältä erää. Tää oli runkosarjan yhteenveto. Runkosarjan viimeinen neljännes. Mä oon puhunut niin paljon, että mulla vaan niinku sattuu oikein nieluun jo puhuminen. Ja sitä kautta myöskin ääristä tulee niinku ihan säälittävää räpelystä. Joten se oli siinä tältä erää. Jatketaan playereissa. Se varmaan tulee menee silleen, mä putoon saman tien neljästä pelistä 4-0. Niin sit voi vetää myös sen varaustilaisuuden off-seasonin varmaan siihen samaan videoon. Mut muuten niin, se oli kyllä siinä. Loppas.